how we do it. It's like. The storm's rolling in. Thunder shakes the bones beneath my skin. Jälleen kerran Braucek Zero on tässä kunnossa. Viikko aikaa demopäiviin, se tulee demopäiviin tässä kunnossa. Elikkä käydään vähän läpi, mitä me nyt ollaan tänään räpelletty ja puhutaan vähän tulevaisuudesta ja tolleita, mutta joo. Näin. Eli auto siis ei tule olemaan valmis demopäivillä, tuskin tullaan, mitä me mitataan. Meidän supparit on tällä hetkellä, meillä on uudet supparit, kaksi kappaletta, 18-tuumaisia. Ne on, en kerro merkkimallia, saatte arvotella, mutta ne on varmistunut, niitä on tulossa, kaksi kappaletta. Meillä on jo rungot ja liikkuvat, mutta meiltä puuttuu kartio ja moottori, eikö? Mikä? Frog Audio. Squawk. Seinä ei ole vielä valmis. Meiltä puuttuu sieltä aika paljon lattarautaa, täytyy hitsata vielä, ja sitten vanerit, jonkin verran vaneria siellä on paikallaan. Mutta demopäivillä tämän näköisenä ehkä saadaan puskurit vielä paikoille, koitetaan saada auto paikan päälle. Meillä on erittäin superupeat vanteet tulla edessä, koska noi Turkasen vanteet eivät sopineet eteen sitten millään. Ja meillä on yksi kaveri, joka kyllä mä voisin varmaan tässä sanoa, Heikkosen Riku tekee peltivanteita, meillä tulee käännetyt pellivanteet, ja ne on teon alla.
ne ei ole vielä valmiit. Sitten mun tarvitsisi varmaan räjäyttää siihen jonkin tasoisen kumit päälle. En tiedä yhtään, mistä me kumit saadaan. Mistä, varmaan ehkä koetetaan, jos noista saisi kumit päältä pois ja ne räjäytettyä siihen. Koska sille ei ajeta, se riittää, että siinä on jonkin tasoiset kumit. Varmaan käydään Rock Racingilla laittamassa kumipaikoilleen. Niin. Saadaan sitä sitten eteenpäin. Mä suunnittelin jotain 3D-tulosteita siihen, kun se tulee pelti vanne vaara. Mä maalataan kaksiväriseksi ja sitten jotain tulostetinketankelia sinne, koska se nyt ei ajossa ole, niin siellä saa olla kaiken näköistä. Zera tulee nyt valkoiseksi kokonaisuudessaan ja sitten se tulee tarra päällä. Eli valkoinen pohja, katsotaan, että kaikki on siististi. Ei maalata sen enempää, vaan sitten tulostetarra tulee koko auton päällä. Tulee vähän valmistajalogoa tohon ja tulee varmaan tonnekin jotain racing-juttuja ja niin poispäin. Saadaan kunnon vanteet sinne ja niin poispäin. Mutta projekti on siis about tällainen. Meillä on nyt vielä viikko aikaa, että päivityksiä ei tuu. Ja itse asiassa mä suunnittelin tämän videon laittamista itse asiassa julki perjantaina. Eli videolle ei tuu päivityksiä, mutta katsotaan kuin pitkälle päästään. Ja tämän näköisenä se tulee sitten demopäiville. Täällä on uutta tapahtunut, eli täällä takana Niko maalasi omia kasvojaan tällä. Se on englanninkielisessä videossa, käykää tsekkaamassa. Ja siinä on vahvistinteline. Eli vahvistintelinen idea on se, että siinä tulee liukusaranat tonne alle. Siellä on 2x5 senttiä kertaa 2,5 senttiä palkit ja siihen tulee liukusaranat, mitkä ne nyt on semmoiset. Kiskot, kiitos, kun ei enää ajatuskaan toimi. Vahvistintelinä tulee niin kuin kokonaisuudessaan about ulos ja silloin sen voi työntää sisään ja ulos ja me päästään käsiksi akkuihin, jotka on tuo alla. Sitten täällä säilyy kohtuu siistin näköisenä tämä takaluukku. Ja sitten tehdään kaikkein hienoa tinketankeli. Sen verran, mitä muuta me tänään saatiin aikaiseksi. Niin, takaseinään tulee tapetti. Juu, semmoinen vanha kukkatapetti. Semmoinen kukkahattu täteille tulee. Tykkää nekin. Etupää lyötiin kasaan, eli tuolla on nyt sitten kierroksen leikatut noin jouset. Saatiin vähän stanseen kohdalle ja tulee vähän ralliluukkia. Ne on erittäin hieno PPS. Ikivanhat vanteet, jos toisella puolella vaan ilmaa yläpuolella. Niin. Nämä vanteet, mitkä meillä nyt on, niin kuin oli tähän varattuna, niin nämä ei mahdu mihinkään. Niin me ei yhtään tiedä, mitä me niillä tehdään. Mutta meillä tulee mähän taisin sen sanoakin. Levipellit. Mä oon videon alussa. Kun ei ajatus enää pelitä, niin semmoista. Mitäpä tässä muuta? Tuu tsekkaamaan demopäiville, jotka on tämän videon julkaisuajankohdasta huomenna. 10:00 alkaa, 4:00 tehdään. Ja siellä sitten tehdään Facebook-live, Instagram-live, YouTube-live ja otetaan videoita. Siellä on paljon demoautoja. Pitäisi olla itse asiassa aika kova kattauskin siellä. Ja siellä on Project Zero keskeneräisenä. Pääsee vähän tutustumaan, mitä bassoja ja mikä bassomerkki meillä on. Se on ihan hyvä kysymys. Sitä ei vielä paljasteta, se näkee vasta demopäivillä, eli huomenna, että mitä bassoja meille tulee tähän autoon. Ja 2 kappaletta isoa järeetä, neoa, jotka me itse rakennetaan. Me saatiin siis vaan pelkät osat. Me itse rakennetaan ihan niin kuin kartio ja yläripustukseen. Mikä se on? Yläripustus, kiitos. Se oli. Kartio ja yläripustus joudutaan liimaamaan ja sitten varmaan saadaan kans ihan nätti kiva videopätkä tai jotain materiaalia siitä. Mutta pitemmittä puheitta me painutaan sitten kotiot tällä kertaa. On ollut vähän rankka viikko, rankka päivä ja se vaan kiihtyy nyt sitten kun demopäivä tulee. Niin sorsaakin, mä koitan tänään tehdä uvipahvit ja niin poispäin. Mutta se ei kuulu tähän projektiin, se on sitten eri video se. Oliko sulla Niko vielä jotain? Ei lisättävää. Jatketaan ja me nähdään siellä demopäivillä. Tuu sinne. Se on. Morjestaa. Haluatko sanoa hei? Hei. Moi.